No niin, tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Paikalla ilmeisesti entinen valmentaja Juha Reini ja RPS Hokin sisäisen pistepörssin voittaja Juho Keränen. Aloitetaan Juha sinusta. Ottelun aikana tapahtui paljon kaikenlaista. Voitko avata? No, kysymys oli siitä, että meidän joukkohan performoi todella hyvin 2 ensimmäistä peliä ja oltiin niin kuin lohkovoitossa kiinni. Juuri ennen peliä saatiin tietoa, että meillä on jotain rikkomuksia tapahtunut turnauksen aikana liittyen vielä tiedostamattomiin ongelmiin. Kyseessä on joko dopingiin tai sitten varusteisiin tai rekisteröimättömiin pelaajiin liittyvä asia. Me ei tiedetä sitä vielä, mutta sillä ei ollut merkitystä meidän ottelun niin kuin alkuun. Me pidettiin hyvät palaverit. Joukkue teki kaikkeensa ollakseen mahdollisimman hyviä ja peli lähti hyvin liikkeelle, mutta määrätyt pelaajat päätti, että tänään vedetään pikkusen vasurilla pääasiassa. Kyseessä oli ykkösketjumme, jotka ei osaa performoida lähtökohtaisesti ollenkaan. Siellä nelosketjussa on ne pelaajat, jotka pystyy toimittamaan ja ne tekivät töitä kovin, mutta se ei riittänyt tänään. Vastustaja oli hyvä, todella hyvä. Ja sen lisäksi jouduttiin pienen korruptiotapauksen uhriksi tässä. Ja lopputulos oli se, että kesken pelin päätin irtisanoa itseni, koska en rehellisyyden nimissä tehnyt toivottavaa, mitä minulta odotettiin, joka oli tietysti lohkovoitto, ja jäätiin siitä vajaaksi. Sen jälkeen sitten aloin juhlimaan vastustajan kanssa voittoa. Kaksiosainen jälkikysymys tähän. Palkanlaskenta kysyy, mistä kaikista rooleista irtisanouduit? Ja toinen kysymys, että haluatko nimeltä ihan niin kuin epäonnistuja nimetä, kuten tapana on ollut näissä tilaisuuksissa? Heittää pussia alle porukkaa. No, olen hyvin rehellinen, että pääasiassa oletin sillä tavalla, että olen suoriutunut erittäin hyvin päävalmentajan toimesta, joka ei pitänyt paikkaansa. Ja siitä erosin ilman muuta samalla. Tänä iltana tulemme käymään myös RPS:n perustajan kanssa syvällisen keskustelun siitä, että pitääkö minun irtisanoa myös itseni kaupallisen johtajan roolista epäonnistumisen vuoksi. Saa nähdä, mikä on lopputulos. Toivon, että se on molempia tyydyttävä. Se voi tarkoittaa monta asiaa. Joukkueessa oli paljon epäonnistujia. Yksi suurimmista on sisäisen pistepörssin voittaja, vieressäni hengaileva Kiertsi, joka 2 peliin väänsi järkyttävät tehot. Sen jälkeen se loppui seinään. En tiedä, mistä johtui. Liukulassi oli tänään poskettoman huono. Sponsorit epäonnistuivat täysin. Joukkue alisuoritti kaikilla mahdollisilla toimilla. Ja jopa epäilen sisäistä sabotaasia. Tämä on hyvä ja jäädään odottamaan vastuunkannon jatkoa sitten näissä illan keskusteluissa. Kertsi, sisäisen pistepörssin voitto. Haluatko kertoa vähän noista 2 maalista tänään ja ennen kaikkea niistä tarjoiluista? Mitenkä? No joo, ei siinä mitään. Renkaat tyhjeni jo ennen peliä, kun sain korvan nuppiin tiedon, että viskaus on tapahtunut. Ja siinä kauhealla raivolla tietysti tsempattiin vielä renkaisiin ilmaan, mutta sen verran reikiä oli, että ei sieltä ei pysynyt sisällä enää. Ei pysynyt sisällä eikä mennyt sisään tänään mikään, vaikka kyllä niinku tarjoiltiin kuin Manulle illallista siihen niin takaa etu ja keskitolpallekin, mutta kaveri ei laittanut tänään sisään mistään. Ja nyt on nähty sekin ihme, että 10 sentistäkin voi vetää 3 metriä ohi. Hutilassi, hashtag. No, kuten todettu, niin turnaus on nyt teidän joukkojen osalta, tai Juhasta nyt on vaikea sanoa, ketä se kannattaa ja missä joukkueessa se on, mutta ainakin Kertsi, sulla on nyt turnaus ohi ja katse on varmaan syytä kääntää ensi vuoteen. Mitä odotat uudelta päävalmentajalta? Varmaan vähän parempaa coachausta. No ensi vuonna tänä vuonna käytiin pelipalaverit WhatsAppin välityksellä. Toivottavasti ensi vuonna päästään nenät vastakkain ennen peliä.
Tullaan enemmän yhteen. Vielä enemmän yhteen. Kokonaisuutena minkälaisia arvosanoja annatte tälle joukkueelle ja turnaukselle ja kaikelle tekemiselle? No jos näin entisenä päävalmentajana voin kommentoida tähän, niin kyllähän niin joukkue osoitti suoraselkäistä toimintaa, hyvää performanssia, vahvaa keskittymistä ja myöhään illassa riehumista. Mä antaisin joka tapauksessa arvosanan kokonaisuudella. Aina me puhutaan joukkueesta. Joukkue on se, mikä voittaa, joukkue on se, mikä häviää. Ja 9 on kiitettävä arvosana joka tapauksessa. Totta kai siellä on myös huonoja onnistujia. Niistä esimerkiksi yksi firman perusteissa Anne Seppälä, joka hyvääkö löysi tänään yhden vaihdon tehdeenä edes vaihtopenkille. Toimitusjohtaja Samuli Huhtanen, joka tapauksessa tänään avasi maalit, joka oli hieno asia, mutta paikkoja oli 78, teki yhden. Liian pientä prosenttia. Sponsoriosuus oli tänään erittäin koko turnauksen hienosti niin kuin tehtynä. Ei niinkään kenttäpelaaminen heidän toimestaan, se oli heikkoa tasoa, mutta kokonaisuudessaan silti 9. Yhdyn Juhaan. Lehdistötilaisuuden jälkeen. No, sekin varmaan taltioidaan. Ja laitetaan teidän käyttämiin sosiaalisen median palveluihin. Te tiedätte kyllä, mistä ne löytää. #OnlyFans. Kiitos.